Joo, älä putoo nyt siitä, älä putoo! Mä odotin, että kuinka korkealle menee. Tää ei auennu vaan, jos tästä menee. Juu, ei, älä mene sinne turhaan. Se ei aukea, mä tiedän, mä kävin sieltä näin jo kaksi kertaa. No, pakko näköjään oli mennä kuitenkin. Joo, kyllä se omin silmin on nähtävä. Sano he muillekin, kun hyppäs kalliolta. Selvä. Oho. Sit vaan mentiin. Mikä toi on? Lentävä paskiainen. Hä? Mihin se meni? Mikä? Se ruumis. Lensi niinku raketti jonnekin. Mä en saanut siitä mitään. Mulla se on tosiaan vielä. No. Se tippuu alas taas. Taas se räjähti. Sieltä ei päässyt enää takas. Häh? Sieltä ei päässyt takas enää. Pääseehän. Mm-mm. Tietenkin pääsee tästä. No joo, joo. Tapas se, ootin mä tuun kohta. Mä voin ampua sitä jouskarilla. Täällä olette vihreät muni. Joo. En tiedä yhtään mitä ne on. Nyt on valintoja. No, viestit sanoit pahis. Mitä sä teit? Mä päästin sen pois. Sä päästit pois vai? Joo. No vittu, mä en päästä. Ei se oo pahis. Häh? Ei se oo pahis. Mistä sä tiedät? No mä tiedän, siis mä päästin sen pois. Niin, ja sitten? No se oli ihan ystävällinen. En mä muuta tiedä. No mitä jos se tulee sieltä samalla tavalla niinku se satanan peikkos ja kappelis silloin herätti sen bossin, jos toi tulee kans vetää käteen jonnekin sinne kulmaan, kun me ollaan seuraavassa bossissa? Ihan mahdollista. Täysin mahdollista. Niin jos sen kato päästään, niin se voi olla, että se on vihuu jälkeenpäin. Mut sit sen armorin saa, kun sen tappaa. Veikkaisin, et se on sillä. No, nyt se on vapaa sit. Toivotaan parasta. Se on hyvä Pokemon. Mitäs nyt tehdään sit? Niin. Hyviä kysymyksiä. Nyt sitten me... mennään tohon selliin. Ei. Apua! Hei hei! Jaa, sä oot siitä, no niin. No, jos pystyy vaan, niin houkuttelee yks kerrallaan ne johonkin ja sit sillä pistoiskulla jostain... Oh-oh! Ai saa! Täällä on semmonen samanlainen örkki, varaus se rupee ampuu tuolta. Ampuu? Tuo. Okei. Okay. No uis! Varo. Mit? Se on toi aivoolio. No niin, nyt se kivittää sen. Kaks fucking bitch! No! Minkäköhän takia tuolla on uusi vihollinen, eikä siellä ole mitään... Uis! Ton takia. Se oli niinku hämyvihu. Se oli hämyvihu näköjään. Toimis ihan vittu absoluuttisen täydellisesti. Ready. Time for... Ei tuolla, varo, katso tuo ylhää. Tuossa luki, että time for falling down. Onks sulla jouskari? Oh. Ohi. Ohi. No perkele, eihän se vennyt mitään siltä. Me ollaan loppupäivä tässä. Onko mulla jouskari? Nonni. Olisiko se parempi juosta sen kimppuun vaan? Juu. Elku täyteen ja menoksa, no hevonenkin. Oota.
Ai, se syö mun aivot. Lyöstä. Joo. Vittu. Oisitkin kuollu. Okei, pitäis kyllä kuitenkin mennä ainakin muualla. Hei, tänne vaan. Oh. Man eater. Nonni, se oli siinä vai? Ei tässä mitään hätää. Oho, ehkä onkin. Anteeksi, miten sieltä tuli toinen? Ha? Ei hemmetti. Mä kuolin. Juokse vaan niin kauas, kun pääset. Joo, mä kuolin. Kysymys kuulus just ennen bossia, että pitäisikö meidän kuitenkin mennä sitten jonnekin muualle ja paskat. Nois, nyt sitten maailmaa kaada. No ei sulla voinut kauheasti siellä olla, kun ei ollut missään bossissakaan käyty. Niin, no oli se nyt se 10 000, mutta toisaalta ei se nyt taas. Mutta ei se saa kuin 2 leveliä. Niin, ei se. Tää oli hyvä opetus, että ahneus syö lehmän. Ahneus syö lehmän vai? Niin.